Upea Aulanko-hotelli muodosti taustan Miss Suomi 1974 kilpailuille. Miss Suomi-kilpailujen osanottajat ovat yleensä ensikertalaisia tällaisissa kilpailuyhteyksissä, joten he arvostivat suuresti tätä mahdollisuutta olla omissa oloissaan sillä aikaa, kun yleisö puolestaan valmistautui kilpailuja seuraamaan reippaasti saunomalla. Lopullinen sijoitus määrittyy vasta uimapukukierroksella, jolloin tuomaristo punnitsee tyttöjen kehon rakenteen. Jotta asuilla ei olisi vaikutusta lopputulokseen, suoritetaan tämä kierros samanlaisissa uimapuvuissa, vaikka valinnanvaraa olisi SOK:n FinFashion-mallistossa ollut melkeinpä rajattomiin. No, SOK-myymälöissä ja Sokos-tavarataloissahan jokainen voi tutustua valikoimaan kokonaisuudessaan. Keskitytäänpä tuomariston tavoin ratkomaan kysymystä, ken on maassa kaunein. Lehdistön ihannetytöksi valittiin Johanna Raunio, perintöprinsessoiksi Talvikki Ekman, Leena Vainio, Tarja Fors ja Mirja Keisteri ja voittajaksi Miss Suomeksi 1974 lehdistön suosikki Johanna Raunio, joka siis tavallaan kruunattiin kahdesti ilman, että kruunu kertaakaan putosi. Palkintojen jaon tunnelmat ovat vauhdikkaita, FinFashion-mallia, kuvaajat, voittajan Toyota-auton symbolinen avain, filmaajat, muut palkinnot ja jälleen kuvaajat vuorottelivat kruunajaisseremonioiden läpiviemiseksi televisioinnin sallimissa puitteissa.